Tervehdys! 2 vuotta sitten julkaisin videon, kun olin aika nokinen ja tuossa oli sellainen pyöreä vesisäiliö ja tapaninpäivänä ruvettiin sitten sitä säiliöä pistämään pois. Silloin jo oli tuo Pylväläisen Mika putkimies kaverina ja Kärkkäisen Ilpo. Että jos maansiirtohommia, niin kaivo tuo Kärkkäinen, ja jos putkihommia haluatte, niin tuo Keski-Suomen talotekniikka-apu, niin on 2 semmoista pienyrittäjä, mitkä aivan mahtavasti jelppas meikää silloin 2 vuotta sitten, kun vaihdettiin vesisäiliö, ja sitten viime vuosi sitten vaihdettiin tämä lämmityskattila. Ja tässä on ollut kaikkia kriisejä, mutta nyt nämä vehkeet toimii. Nyt näytän, kun kaverit on kysellyt, että mitenkä se sun käänteispalokattila toimii. Eli tässä oli semmoinen yläpalokattila, mikä savutti hirveästi. Tuun editoimaan kaikki videot jossakin vaiheessa tässä kevään aikana, missä näkyy, miten tämä muutos on tapahtunut. Nyt näytän, miten tämä meidän lämmitysjärjestelmä toimii, puulämmitys, kun se pelittää oikein kunnolla. Ja työ, että se on uskottava, niin tekee tässä hetkessä meidän rouva, jotta näette, että onnistuu myös pieneltä ihmiseltä. Laitehan tämmönen Blaze Harmonia. Tää on koko 33 kilowattia. Ja tää on tosiaan käänteispalokattila. Tuolla yläpesässä kaasuunuttaa sen puumateriaa, polttaa tuolla alhaalla sitten todella kuumalla. Ja joka kerran kun aloitetaan, niin aloitetaan nuohoamalla. Rouva hyvää. Siellä semmonen putket nuohontuu. Ja sitten. Noniin. Ja tässä on tää rouva, 158 senttiä. Ja aloitetaan sillä, että nostetaan kansi ylös. Ja katsotaan, tänne on hyvä hiilos jäänyt. Eli tässä on semmonen hiiloksen jättötoiminta. Jos olisi vuorokausi, niin täällä on semmonen pieni punainen hehku, mutta nyt se jättää tämmösen kivan hehkun tänne, niin rouva ottaa tämmösen Bilteman, ei maksettu mainos sekään. Ja ohjeessa, että sinne pitäisi panna tuohia tai puuta tai muuta, mutta tää on nyt meillä todettu kaikista savuttomimmaksi versioksi. Siellä on imu päällä, niin tuon verran kun näyttää noihin kuiviin hiiliin, niin siellä on heti meno käynnissä ja ei tarvitse tuohia ja muita, ja se imuri hoitaa sen, eikä täällä ole yhtään tullut vielä savua. Sitten puu saa olla niin iso tai paksua kuin on. Meillä on tällä hetkellä, kun on pikkupakkaset, niin on vaan tämmöistä puun sahauksessa jäänyt tämmöistä pintalautaa, mikä on pätkitty. Täällä on. Nämäkin on vähän tämmöisiä eri mittaisia, ei ole kovin turhan tarkka, että onko eri mittaista vai sama tietyn mittaista se puu. Mutta kun viime kesänä tehtiin meillä polttopuuta, niin tehtiin niin isoja, halkastiin vaan isoa puuta, että rouva jaksaa just nostaa sen tonne säiliöön. Se remontin aikana tosiaan käännettiin ovi toisinpäin. Tässä oli edellisen omistajan jäljiltä tuo ovi sillä tavalla, että joutuu se puumätössä aina kiertämään tuo oven, mutta että nyt on. Ja nyt näette auttavasti koko ajan se menee. Eli vanhalla yläpalokattilalla se oli 45 minuuttia, käytiin puita lisäämässä. Ja nyt tämä kun kerran mättää taatti. Säiliö on tässä rosteria. Ja tätä säiliöä ei kertaakaan vuoden aikana nyt nuohottu millään tavalla, vaan se pitää itsensä jostakin syystä. En ole metallkirurgi, mikä metallkirurgi se on. Niin siinä tuossa rosterissa on joku semmoinen ominaisuus, että se pitää itsensä puhtaan. Eli se ei ole ollenkaan niin kuin tervottunut tai tuhkaantunut. Nuohousvideo tulee myöhemmin. Mutta sinne vaan. Ja jos saan mainostaa tässä vielä yhtä asiaa, mistä itse erityisesti tykkään, niin on se, että tää on siis tosi syttymisvarma. Tosta niinku näkyy nyttenkin punainen hehku, eli tietää, että siellä palaa. Niin, ja se yläpalokattila oli semmonen, että jos oli vähän kosteita puuta tai muuta, niin sitä saa oikeasti sytytellä siinä niinku ihan jonkin aikaa. Mutta tää ei oo kertaakaan sammunut, koska nythän mä en edes tiedä mitä mä tekisin, jos tuo ei oskaan syttynyt. Niin mulla on hirveästi puuta tuolla, mitä mun pitäisi jotenkin nostella pois. Mä en edes yletä hyvin sinne pohjalle. Mutta kertaakaan ei oo käynyt niin, vaan se tosi hyvin kyllä lähtee tuolla syttymään. Ja sinne on pantu peräkärrystä puumuroa ja haketta ja kaikkea. Ja näissä joissakin käänteispalokattilossa on semmoista ongelmaa ollut sitten, että se tuli jollakin tavalla karkaa tonne palopesään, mutta tässä ei ole
Ei ole karkailu, en ainakaan huomannut. Joo ei, eikä nyttenkään ei yhtään haise savu tässä. Ja nyt jos menisin katsomaan tonne ulos, niin se ei olisi mustaa se savu, vaan se on kyllä palaa heti alusta asti. Tässä on katto, mikä on remontin aikana maalattu ja tässä on katto, mikä on vanhan kattilan jäljiltä vielä ihan puuvarastuskin. Tätä huonetta on vielä käynyt remppaamaan, niin tämäkin maalataan valkoiseksi, niin saadaan elämä vaaleammaksi. No niin. Videohan kestää, mutta nyt näette kuinka kauan se oikeasti lämmityksessä menee ja sitten vaan kansi kiinni, kun omaiset on nähnyt. Nyt tällä polttoaineella niin se on semmoinen 3 tuntia, pesä on tyhjä, siinä voisi lisätä puita. Ja nyt se kimpoo täältä 2000 litran säiliö. Niin näillä ylämittari nousee 80 ja alamittari jää vähän alle 60. Sitten jos tää olisi koivuhalkoa tämmöstä mitä tässä on, niin tällä näin, niin se on yksipesällinen täyteen, niin se on yli 80 molemmat mittarit. Ja tässä käänteispallokattilossa tosiaan aika paljon tekniikkaa, mutta näitä tässä kuvailen sitten, kuka on asiasta kiinnostunut, niin voi tuolta YouTubesta käydä katselemassa. Täällä on kaikkea vapaa kiertoventtiiliä ja kuinka tuo savupiipun lähtö oli ja semmoista. Eli ei ollut ihan helppo remontti, mutta tosiaan tässä hyvänä apuna Teesitsin miehellä oli toi Kärkkäisen Ilpo ja Pylväläisen Mika. Että kyllä. No, ja olihan tässä siis isoliuta sukulaisiakin mukana, mutta että nämä on niinku semmoiset, meidän sukulaiset ei lähde tässä niinku remonttihommiin, mutta jos tarvii tämmöinen, itse pystyy tekemään jotakin ja haluaa Keski-Suomen alueella semmoisia ammattimia, mitkä pystyy jelppaamaan, niin suosittelen. Mutta hieno peli. Siellä se tuli palaa. Ai että. Nyt tässä tosiaan tarvii sitten, täällä on wifi-palikka ja kännykällä näkee appia jo ihan viimeisen päälle, mutta sieltä näkee mikä on lämpötila ja sitten voi käydä pistämässä peltiäkin, mutta tää nyt ei tarvii käydä ravaamassa tämän jälkeen. Täällä ei tarvii sitten käydä nyt tämän jälkeen, se polttaa itsensä loppuun ja sammuttaa itsensä ja pitää hiilusta sen noin vuorokauden. Riippuu vähän puumäärästä. No, ohut puun ei jää niin hyviä hiiloksia, mutta sitten jos on tämmöistä isompaa koivua, niin sitten se hiilus on siinä. Ei muuta kuin hyvää joulua. Tänään jouluna joutaa olemaan vähän lasten kanssakin.